ok. Nyt on tarkoitus antaa kasvot tälle silmittömälle sadismille eli mun interferonin hoidolla. Teen tän pätkän sen takia, koska siellä on monta, ketä luulee, että on jotain sairasta hevospiikkitouhua ja menee ihan paskaksi 3 kuukaudeksi tai vastaavaa. Kitut, sanon minä. On ollut aika mielenkiintoinen reissu tähän mennessä. Ihan järkyttävän huonoja olotiloja alkuun ja näinkin pasifistinen ihminen kun mä oon niin napsahtanut aika äärimmillään henkisesti ja muuta. Mutta aloitetaan. Panadol tulee olla sun paras ystävä hoidon aikana. Helvetisti päänsärkyyn. Dosetti. Toinen näitä. 2 pilleriä aamuin illoin. Neulat ja ruiskeet juoksineen. Neulojen poistosäiliö. Järkyttävän kätevä. Näytän toiminnan myöhemmin. Olen kylmälaukussa ruiskelu tarkoitus säilyttää jääkaapin lämmössä. Ennen käyttöä lämmittää huoneen lämpöiseksi pyöritellen kädessä tai jotain. Vastaavaa. Vähän pitää niinku silleen huoneen lämmössä jonkun aikaa. Toimii. Neula aukeaa ihan vääntämällä vastapäivään. Sillä korkkia. Ruiskusta kumitulppa veken. Sitten lyödään koko keksintö kiinni. Ja korkki pois. Se ei tämän pahempi vehje ole. Todellakaan. Nyt mä teen sen kaikkein kaunimmalle pistoon. Pieni makkara kiinni, että iho kiristyy. Neula inee. Vie tasaiseen tahtiin nesteet sisään. Nyt olla hetken, etten purskaudu takaspäin sieltä vastapallona ikävää. Hellittää neula pois. Se oli siinä. Sitten tää systeemi, minkä saa folioon mukaan. Lykkään ne värkit tonne. Painaa nappia. Tadaa. Ne on hävinnyt sinne ja ne pysyy siellä. Sinne mahtuu 600 neulaa. Tän voi palauttaa sairaala-apteekkiin hoidon jälkeen. Loput pelit ja pensseilit voi heittää ja huoletta roskikseen. Kyllä se ite akti oli siinä. Ei halua kamalaa, ei. Jeesustelijat huomioon. Tästä on turha lyödä mitään nistinleimaa otsaan kenellekään. Mistä tauti on kenellekin tullut, se on jokaisen oma asia. Tämä on pitkäaikaisen sairauden hoitoa. Vain jos sillä on hoito. Jos siihen hoitoon pääsee, se on merkki siitä, että on todistanut olevassa kunnon ihminen. Sen verran aikaa, että yhteiskunta jopa luottaa siihen tarjoamaan tämän noin 7 000 € hoidon sulle ilmaiseksi. Mitäpä siihen lisäämään siis? Jos sä oot se epäpositiivinen, hae hoitoa oikeesti. Tää ei oo niin kamalaa mitä hypätetään. Ja jos sä oot vierestä katsoja, niin älä leimaa, vaan koita olla tukena. Please. Kiitos.